Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tämän kanava on tästä Lonely Urbanics. Tämän kertaan saadaan videolla te päästä pikkusen erilaisempaan paikkaan. Kuten varmaan niinku videon introsta tai alusta tai mikä se nyt ikinä onkaan hieno nimi. Olkoon nyt intro. Niin näitä, että tämän kertaiseen kohteeseen ei todellakaan mennä rämpien tuolla pitkin mettiä, nokkosta ja muiden piikkipensaitten seas, vaan tämänkertainen kohde löytyy tuommoisen vesiesteen takaa. Ja sinnehän päästään, että heilahtaa, niin tuolla pian esiteltävällä kaneetilla. Tai siis ei se ole kaneetti, vaan kajakki. Kaneetti oli tuossa häräntappoase siinä sarjassa, joka tuli joskus vuonna Miekka ja Kivi silloin, kun mä olin nuori. Siinä oli Kerttua ja Arttua ja ketä kaikkea siinä olikaan. Niin siinä oli kumminkin semmoinen kohtaus, missä tämä nuoriso oli jossain autiotalossa pitämässä tai ryyppypileitä. Ja siellä mainittiin asia kaneetti, jonka seurauksena yhdeltä taisi tulla veri nenästä. Korjakkaan, jos on väärässä, mutta mun mielestä siinä kävi näin. Mutta kumminkin, mä oon täällä ennenkin käynyt ja silloin kävi niin, että mä olisin halunnut tuolla kaukaisuudessa näkyvään saareen, koska siellä on hyvin mielenkiintoinen paikka ja varmaan video nimestäkin jo saitte selville, että mistä on kyse. Mutta silloin tapahtui semmoinen homma, että mulla ei ollut venettä, niin eikä mitään muutakaan, ei pitänyt lähteä uimaan, niin mä jäin rannalle niin sanotusti ruikuttamaan. Mutta tämänkertainen video on tehty yhteistyössä kuntokauppa.fiin kanssa. Eli sieltä meikäläinen hommas tuommoisen erittäin näppärän kanootin tai kajakin. Ja sitä ruvetaan tässä ihmettelemään nyt. Se menee hyvin tuommoiseen pieneen tilaan. Eli kyseessä on tässä tämmönen Fitnori ilmatäytteinen yksipaikkainen kaja. Mullahan löytyy sitten se saman valmistajan tekemä kaksipaikkainen kajakki. Eli se on tuollainen. Eli voin tunnustaa, että sitä on testattu. Sitä on testattu jossain vaiheessa. Pakkohan se oli testata heti. Ja siitäkin jossain vaiheessa video tulosta jo on julkistettu siinä vaiheessa, kun tää tulee ulos. Sitä ei koskaan tiedä. Mutta tässä on tosiaan yksipaikkaisesta kajakista kyse ja mä laitan siitä linkkiä ynnä muuta tähän johonkin videon laitaan, mihinkä nyt ikinä saankaan. Ja sitten niin joo, itse asiassa vielä se mun piti mainita, että nyt on olemassa tämmönen mahtava etuhomma, että jos haluatta hommata tämmöisen samanlaisen kajakin kuin meikäläisen, eli yksi tai kaksi paikkaa se, niin koodilla Urbanex 22 te saatte ilmaisen kotiin kuljetuksen tähän kyseiseen vesilaitteeseen. Ja se on voimassa tonne, hetkinen, elosyys, olikohan se lokakuun loppuun saakka. Toivottavasti sen huijaa, että jos sanoo vääriä ja omia, niin mä korjaan tänne tuollainen hieno teksti, että äläkää uskoko mua, vaan se oli näin. Mutta muistaakseni se oli lokakuun loppuun saakka tämä koodi on toimiva. Toimii yksi sekä kaksi paikkasi. Tällä kertaa mennään tällä yksi paikkasella, niin että heilahtaako jo Honeybird mukana. Mutta eikä sen kummempia lätinöitä, että mä rupian sitä tuossa kokuamaan ja mä yritän asetella tämä kameran sellaiseen paikkaan, että pääset vähän näkemään, että kuinka se onnistuu, tuo häslääminen. Ja sitten tuossa, siellähän on kaikenlaista juttua mukana ja ynnä muuta, niin palataan hetken päästä, kun mä saan kameran tuohon asentoon. Noin saatiin kamera laitettua hyvälle hollille, kun tässä on semmonen mukava unohdus, että mä unohdin kokonaan tuon kameran jalan koti, eli siinä on noin reilu 500 kilometriä, niin ei viittänyt enää pyörtää tänään sitä hakemaan, kun huomasi, että moinen unohtui, niin onneksi on autos peräkontti, niin sai sen jotenkin sellaiselle korkeudelle tuon kimmopaali, mutta näkyy, kun mä sähälään tämän kanssa. Katsotaan tosiaan, että mitä tää on syönyt ja onko mä pakannut kaikki mukaan siinä vaiheessa, kun mä oon tämän testin jälkeen lyönyt tähän pakettiin. Kaksipaikkanenhan on tosiaan, sitäkin tuli testattua ja Honeybird kanssa sillä on tarkoitus tehdä monenlaista reissua, niin
pistäkää kommenttia, että jos me kuvailtais vaikka Hanipöön kanssa niitä meidän reissuvideoita. Jos ei muuta, niin siellä voi tulla kova taistelu, jos toinen melo on väärin. Siitä. Nämähän tulee semmoisessa komias pahvilaatikossa, että ne oli siellä hienommin, nämä on nyt mun jäljiltä. Tästä löytyy paikkoja, paikkaa ja kaiken maailman avaamia sun muita. Niin heitetään se tonne, sitä ei toivottavasti tarvita. Pomppu löytyy siitä, sitä me tarvitaan. Mutta ei välttämättä nyt, koska mulla on tässä semmonen kikkakolmonen olemassa. Paljastetaan sitten hetken päästä. Mela lyödään kasaan tuosta. Mela. Mela kädessä Teemulla. Elikkä pitäisikö tää nyt laittaa sinne OnlyFansiin? Tai K18. K18 tälle, että kun Melan kanssa heiluta. Eikä sitä tällaista tarvitse. Siinä on Mela laitettuna kasaan. Tästä löytyy hain evää, jonka mä laitan selkään ja menen sukeltelemaan tonne paikalliselle uimarannalle. Penkki mäkeläinen. Jalkatuki mäkeläinen ja sit on itse kaneetti täältä ja mitenköhän hän täällä on. Hup. Kääritään näin ja näin ja näin. Pitää oikein tarkistaa, että minkä kanootin mä otin. Selvä mäkeläinen. Sitten tehdään semmonen juttu, että tullaan tähän oikein lähelle ja kokeillaan yhtä juttua. Eli multahan löytyy tällainen hieno paineilma pumputtajasysteemi. Kanoottihan voi tosiaan täyttää käsinkin, jos haluaa. Ei ole pakko, jos ei tahdo. Tämä ei lähde käyntiin. Miksi? Eli tuo ei toimi. Eli Pemarin peräluukusta ei näköjään saa virtaa, kun avaa ei ole kiinni. Mutta mä olisin käyttänyt tällaista adapterisysteemiä. Eli tällaisia adaptereita löytyy kans kuntokaupalta. Jos hommatta tämmöisen kanootin, niin kannattaa hommata samaan syssyyn sekin mukaan. Joten tällä kertaa joutuu Teemu käyttämään lihasvoimia, vaikka sanoo, että ei tarvitse pumputa. Mutta näköjään sitä joutuu. Voi harmin paikka. Hetkinen, täällä luki jotenkin niinku oli tommoset suunnat in ja out ja katsotaan laitoinko mä sen heti väärin. Pian se huomaa jos on väärin. Sinne laitetaan tuo, että heilahtaa noin kiinni. Ja sitten pumpataan. Kyllähän se ilma on mennyt hienosti. Pumpataan eka tuohon pohjapalaan. Vähän ilmaa, noin. Sitten ruvetaan pumppaamaan näitä reunoja. Katsotaan, että kuinka hiki mulle tässä oikein tulla.
Noin näppärästi, eikä mennyt edes kauva. Kyllä se kovalta tuntuu. Ja sitten rätkästään tätä paikallensa. Hyjo. Hyjo hoi. Katsotaan kuinka kee. Menisiköhän se näin päin. Kokeillaan näin päin. Ja vielä vähän. Tuonne. Lasketaan varovasti, ettei taitu se jalka tuolla. Sitten kierretään penkkiä. Koipituki. Nätkästään nää tosiaan paikoillensa. Katsotaan mennäkö kerralla. Ei välttämättä. Mikähän tuonne tuo? Hetkinen. Nyt täytyy sanoa, että tää ei mennyt kerralla, kun se meni väärin päin. Ei olisi uskonut, että saa menemään väärin. Mutta näköjään sekin on mahdollista. Mestarikin epäonnistuu välillä. Kahteen kertaan näköjään. Yleensä ottaen mä laitoin tämä istuimen niin kuin väärin päin. Ei hyvältä näytä tää on mun reissu. Laitoin selkänojan niin kuin persuuksiin. Nyt rupeaa vaikuttamaan niin kuin viisaammalta tämä systeemi, kun se laittoi näin päin. Vaikuttaa niinku oikeemmalta. Mä hetki aikaa mietin, että mikä tässä on nyt virhe. Kyllä se siinä on. Se on hyvin säädetty ennakkoon. Eli silloin kun mä testasin tätä venettä, niin mä säädin nää paikallensa. Noin. Se olis siinä iskus, että vesille mars, että heilahtaa tuonne saarta kohta. Palataan tuossa vesille laskus asiaan. Se olisi seuraavaksi vesille mars. Tuossa keulassa mulla on kimmopaalia ja sun muuta, niin vesitiiviin säkis, eli tässä on tilaa, johon saa laittaa matkatavaroita ja tuonne saa tuonne keula allekin jemikseen. Mutta eikä se auta, kun lähtee merille tai järville. Että nähdään tuolla hetken päästä tuolla saaressa. Jaappas täällä. Moi ikka sitten.
joka puoli märkänä. Eihän se ole reissu eikä mikään, jos ei vähän kastu. Noin ikä. Tultiin ylittää tätä Heilahtia. Nyt uskaltaa sanoa, kun mä tuossa ei aluksi uskaltanut sanoa, että mihinkä kohteeseen mä tällä kertaa tuun, kun mä en ollut ollenkaan varma, että pääsenkö mä tänne. No ei vaiskaan. Sen verran hyvä keli, että pientä tuulta oli ja tämä meikälään se hyljeykkönen meni hienosti. Mä oon ristinyt tämän hyljeykköseksi, vaikka se oikeasti sen nimi on Sealone. Sealone. Eikö Seal ole hylje? No on kai, mutta tää on mun hyljeykkönen ja sitten on hyljekakkonen tietysti. Urbex-laivasto. Niin, sinänsä pientä tuulta oli, mutta hyvin tää tuli. Erittäin positiivinen homma. Et se kaksipaikkainen on vielä pysyy paremmin hallinnassa. Varsinkin kun on kaksi melojaa, niin sehän olisi tullut hienosti. Et yksi oli tietysti näin kuin vaikka nyt on tottunut kajakin käsittelijä. Viimeksi vuonna 82 on melonut, mutta en edes kajakilla, vaan kanootilla. Niin. Vähän se meinasi tuossa ottaa käsille, kun tuli jo otettua niin mahdottomasti. Kokeen tuota, kuinka nopeaa tänne pääsee. Yhtään kyllä sitten aikaa lopuksi kattonut. Ja tässä nyt kun katsotaan tota mun varustesäkkiä, niin ja mietin näitä mun märkiä kenkiä, sitten tätä, että minkälainen tää saaren ympäristö on, niin meikäläisellä jäi vaihtovaatteet tonne autolle. Ja enkä lähde, en todellakaan nyt lähde hakemaan. On se kumminkin sen verran pitkä matka lähtee ja rupeaa tulemaan pimeä. Mutta se jäi tuossa höpötyksen lomassa sanomatta, että mihin ollaan tultu. Eli nyt ollaan täällä Suomussalmella. Suomussalmella ja tämmöisellä, no tämän paikan nimi on Kirkkosaari. En tiedä mikä Kalmon saari, mitä kaikkia nimiä täällä ikinä on ollutkaan. Ja muista, että miten tänne aikoinaan saa sitten ruvettu hautaamaan näin saaret, kun tästä on kumminkin mantereelle lyhimmillään 500 metriä vähintään. Että semmoinen puolisen kilometrin mantereelle. Että onko se liittynyt sitten johonkin vanhan aika uskomuksiin. Mutta tänne ei ole haurattu sitten vuoden 47 jälkeen ketään. Eli sen jälkeen ei ole ketään tänne haurattu. Ja joku tarina kertoo, että tässä on tämä aallot on hakannut tähän rantaan, että täältä välillä paljastuisi kaikkia luita sun muita, kun se syö tätä rantaa. Ja tässä on aika lailla rannaskin näyttäisi olevan noita hautapaikkoja. Niin, hyvinkin uskottava juttu, että näin voi käydä, kun oikein aallot lyö. Tämä on kumminkin aika iso järvi. Mutta eikä sinä mitään, minä en lätisi enempää, että minäpä mä otan kama kasaan ja lähdetään katselemaan, että mitä tätä löytyy. Eiköhän se tuolla pysy paikallaan. Toivottavasti, jos ei pysy, niin mun täytyy jäädä tänne yöksi. Yhtään en tiedä, kuinka täällä lähtisi kiertämään. Ja sitten kun on kyseessä tämmönen vähän erikoisempi paikka, niin itse asiassa tässä on ensimmäinen. Oikein tiedä, mitenkä täällä käveliskä. Tää on kumminkin hautapaikka ja siinä on aika vanhan näköinen risti. Eli siitä löytyy jonkun viimeinen leposi. Täällä näyttäisi menevän tämmönen polku, niin seuraallahan sitä. On näköjään siinä. Siinä lepopaikka. Täällä on kuulemma semmosia korppeja täällä saaressa, jotka pitää semmoista meteliä. Toivotaan, ettei ne oikein säikäytä mua. Vähän on myrsky tehnyt tuhoja. Täällä on se niinku
Kirjinkään mä nyt tätä jotenkin väärinpäin. Kyllä tämmönen on niinku oma historiansa tällä paikalla. Täältä löytyy kouluopettajaa ja monenlaista. Se on niinku vähän vaikea lähteä kommentoimaan tällaista asiaa niinku millään lailla, että lepopaikkoja nämä on ja oma historiallinen kohore. Ja mä en tiedä, kuinka niin kuin Suomen mittakaavassa, kuinka paljon näitä, onko näitä enemmänkin tällaisia paikkoja. Sitä en tiedä, että täällä on näitä aika paljon näitä ristejä joka paikassa. Yrittää näitä polkuja mennä, että ei kävelisi toisten yli. Siinä on semmonen aika ikävä homma, niin kuin tuossa ajattelua, että siinä on kaksi tyttöä syntynyt ja parivuotiaana kumpikin sitten menehtyn. Se on kauhea paikka. Varmaan ihan koska vaan tapahtuu tollanen asia. Hyi kauheeta. Siellä on tommosia vanhoja niinku lautasysteemiä. Tää on tämmönen mä en oikein osaa kertoa, että miltä tää tuntuu. Hiljainen paikka. Ei oikein tuulikaan ota. Ja sitten täällä on näitä muistomerkkejä. Muistomerkkejä. Se olisi mielenkiintoista, että millaista elämää nämäkin ihmiset on aikanaan elänyt. Se on kumminkin rupeaa olemaan jo, niin kuin puhutaan tuossa 1900-luvun puolesta, niin siellä on tullut sähköt sun muut. Eli tässä on perämies, J.J. Kalenius, 1869-89, olisiko se sitten tässä sattunut sisävesionnettomuuksia sitten noilla purjehtijoillekin. Sehän on mahdollista. Se varmaan jostain Raahesta. Juho Pelkuri Raahesta. Onkohan nämä niinku tässä sattunut joku semmoinen niinku laivaonnettomuus tai sellainen. Miksähän niitä on sattunut, että kun täällä on niinku Lukkari ja Urkuri. Siinä on niinku kummakin hommat. Kyllä se on niinku taas pysyttävää tässä polulla. Tuossa on niinku vaan kiveä raapsutettu. Niin sitä miettii, että mä oon kumminkin elänyt jo sellaista aikaa, että se sähkö on ollut olemassa. Mutta ne on sitten kans elänyt sitä aikaa, että sen sähkön lisäksi on niinku se maailma mullistanut paljon. En tiedä kuulittako to äänen, mutta tällaisessa paikassa kun tulee tollasia ääniä, niin ne on vähän semmosia, miten sanois, karmivia. Tästä menee joku polun tapainen, niin käyrähän nyt kattomassa. Se, että tänään ei ole mikään niinku helppo tänne päästä. Metsänvartija. Kun mietit, että se on syntynyt 1840, niin on siinä niinku paljon tapahtunut.
metsän vartija. Aika semmoisia erikoisia ammatteja. En tiedä, onko nykyään tapana laittaa se ammatti siihen. Ja sinänsä mielenkiintoista, että löytyykö täällä sellainen niin kuin hoidettuja hautoja. Että täällä kävisi jo, kyllähän täällä varmaan sukulaisia käy katsomassa. Miksei? Iso risti. Kirkkoherra. Emmanuel Stenman. Eikö Snellman? Hänen on täytynyt olla jo aika lailla ensimmäisiä, jos on tässä Suomussalmella ollut vaikuttamassa, kun Suomussalmellahan oli tämä kirkko aika lailla rakennettu tuohon. Se on tuossa 500 metrin päässä vanhan Suomussalmen kirkon raunio, kun tämä kyseinen kirkkohan palo sitten tässä talvisodan aikana. Ja sitten tosiaan siirrettiin oikeastaan koko Suomussalmen keskusta siirrettiin tuonne Ämmänsaareen. Siinä on erikoinen, kun siinä on tommonen niin kuin silmä ja risti ja sitten ankkuri. Että mikä näillä on semmonen tarkoitus. Hän on aikanaan ollut hyvin vaikutusvaltainen mies. Monenlaista ja tuolla menee, kuinkahan iso tämä on ja kuinka pitkä tästä tulee tästä virheellä, kun tuolla näkyy noita rannas, noita kiviä, vaikka kuinka paljon ja näitä ristejä. Mutta mä nyt yritän pysyä näillä poluilla. Wilhelm Aspi. Näistä var... Hui että! Huh. Olihan tämän korpeja. Ne ei varmaan tykkää, kun tänne tullaan häirittämään. Kauheeta meteli. Säikähdi oikein kunnolla. Mitenkään täällä yrittää tehdä astuta? Siinä lepää lukkari Erik Pisi. Kuusi kahdeksan. Puhutaan niinku... Siinä lepää Birgit Arvid Pisi. 76 ja 77. Se on ollut kumminkin sitä aikaa. Tämä, kun tässä on tota niin... eletty, että se niin kuin lapsesta aikuiseksi selviäminen ei ollut välttämättä niin itsestäänselvää. Että tässäkin on tota niin Karle Pisi ja 59 syntynyt ja 4-vuotiaana sitten poistunut. Voi, kyllä noin kauhea lähtö. Että se on aika paljon näitä lapsikuolleisuutta, niin kuin jos mä nyt oikein ymmärrän, niin tässäkin on 10-vuotiaana. 10-vuotiaana, että se on ollut monia sellaisia sairauksia, jotka nykypäivänä ei enää niin käy huonosti, mutta ennen vanhan nämä on niin kuin kaikki käytännössä parivuotias. Ja, se vähän nyt tuntuu häjyltä katsella näitä, mietti, että Juuso-Peter täyttää pian 1 vuotta. Että kuinka onnellisessa asemassa hän on. Suomessa on ensimmäinen kappalainen pastori. Karl Sachs. Tämä vähän näyttää, että tähän on uusittu kivi. Kivi jossain vaiheessa. Se on kumminkin tommonen reilu 200 vuotta, niin se on voinut vähän
muuttaa tää maasto. Ja tuolla on tuonne menevä rantaa polkota. Kyllähän tässä varmaan jää paljon kattomatta, mutta eiköhän se teille tule selväksi, että kyseessä on tosiaan hautausmaa. Mä en tiedä, voiko tätä sanoa sitten, että ei tää nyt autiohautausmaa, vaan hylätty vai käytöstä poistettu. Mitenkä tällaista niinku voisi kutsua? Ja tässä on tosiaan, onhan täällä niinku näitä joka paikassa. Mä ajattelin, onkohan nämä johonkin rekisteröity. Että nämä on tosiaan, saattaapi muuten olla, että nämä kaikki on tätä talletettu jollain lailla. On se. Se on ollut kovaa aikaa ennen muinoa. ...1900-luvun alkua ja... Onhan tässä. Eikö mä nyt vielä kauas päässä? Täytyy toivoa, että toi vene pysyy tuolla paikallansa. Montakohan hautaa kaiken kaikkiaan täältä löytyy? Että jos mietitään, että tuonne on se 1800-luvun alus vai mitähän tuossa oli ensimmäinen haudattu. Tai se reilu 200 vuotta käytössä ollut tää paikka, niin mitähän se olisi? Se voidaan puhua isoista määristä, kun tässä meni on vanha tämmönen varmaan joku pääkäytävä. Päässyt vähän pusikoitumaan. Tuossa ei tipahda mihinkään monta. Se olisi hyvin ikävä yllätys. Tässä on vähän isompi tämmönen muistomerkki. Onhan se niinku iso, kun monella on varmaan niihin aikoihin ollut tämän kokoista taluakaan, kun tässä on pohoja. Luukkonen. Emil Niklas, vuonna 1946. Tuo Jaakko Henrikkiä ja no hän on menehtynyt nuorena, pienenä. Väinöä kahteen kertaan ja Anna Kaisaa. Luojan luo. Tämä on voitu tähän vaihtaakin jossain vaiheessa tämä kivi. On niinku kookas hautapaikka. Tuolla oli jotakin juttuja, mutta en lähde kiertämään. Sinänsä ihme, että mä tässä katselen samalla, että mulla on se mustikkafetissi, niin täällä ei ole mustikoita paljon. Onko ne joko kerätty tai sitten no täällä ei kasvakaan. Tai sitten on ne korpit syönyt. Katsotaan vähän. Nälkään kuolleiden muistolle. Sekin on semmonen, että sitä ei nykypäivänä... Siis monia asioita, mitä nykypäivänä ei ajatellakaan. Että se, että... Tää on niinku lapsikuolleisuus. Että mihin kaikkeen niitä lapsia on menehtynyt ja kuinka vaikea on ollut päästä aikuisikään. Eli kaiken maailman tautiihin, jotka nykyään rokotteet ja lääkkeet, että pieniä semmoisia tautia, josta
selviää pistoksella tai tablettikuurilla. Niin ennen aikaa sitä ei ole ollut. Ja sitten tuo toinen, että ennen on kuoltu nälkä. Et sitä en tiedä, osaako yksikään teistä ajatella sitä, että niin, kuin, että niin voi käydä. Ei se mullekaan niin kuin millään lailla ollut semmoinen, että mä sitä olisin never ever ajatellut tai miettinyt, mutta kyllä se tuollaisessa hommassa tulee mieleen. Samoin kuin tää lapsien kohtalot ynnä muuta. Niin tällaisessa paikassa vähän palauttaa mieli sitä, että kuinka hyvin lopuksi meillä on asiat ja pitäisikö sitä vähän miettiä sitä ruokahommaakin, että kannattaako sitä paasata ihan mielinmäärin menemään. Että joskus on ollut niin, että sitä ei ole ollut. Että tyytyväisenä vaan syödä, kun saa ruokaa. Mennään tästä. Niin. Tästä oikasta. Piti laittaa oikein lamppu päälle. Pitää vähän nyt katsoa, ettei tipahda mihinkään. En edes halua arvailla. Nyt en kyllä arvaile mitään. Onhan tää. Hui että. Miksi mä säikyn? Toi kyllä säikäyttää niin mahdottomasti. Siinä on vanha puinen merkki. Täällä on koko saari täynnä. Voisi puhua niinku rauhallisten saari. Kuinkahan monen kävijän täällä on toi noi korpit tosiaan säikäyttänyt. Varmaan aika monen. Talon poika. Väinö joku. 1930. Hyrynsarmen sairaalassa. Ei täällä ollut sellainen. Hyrynsarmen sairaala. Minä ajattelen, että tämän kiertää tästä nopsaa. Ja tässä on nyt semmonen, kun mä sitä mietin, että onkohan täällä jollain lailla huollettu näitä, niin tässä on tämmönen niin kuin pidetty huolta, että on saanut maalipinnan. Juho Tapio. 1930. Maalattu varmaan aivan hiljaa. Samoin tässä on huolehdittu juttu. On se sinänsä, kun siinä on pieniä. 2- ja 3-vuotiaat. Se on niinku hyvin, että Eipä sitä osaa ajatella. Mutta se pistää ajattelemaan. Se pistää miettimään. Ettei kaikki olekaan niin itsestäänselvää aina ole. Että ruokaa on saanut hakee Hesburgerista tai jotain muuta. Semmoinen niin Teemu höpötyksi. Justen kun mä kehun sitä teemustikkoja, niin mä tos näin pari. Antaa nyt olla. En nyt viitti kerätä ja syö.
Täällä on kyllä mahdollisuus varmaan tipahtaa johonkin. Missähän mä nyt menen? Se onkin aika hyvä, jos eksyy saari. Ja sinänsä harmittaa, että kun ja tosiaan jäi sinne autolle kaikki kamat. Mulla on kengät märkänä ja sitten on shortsit jalasne. Täällä on vähän näitä risuja. On. Sitä niin kuin miettii, että kun ne hautajaiset ollut sitten, niin miten se, onko se ollut tarkoitukseen oma veneensä? Raappana. Niin onko niin siihen aikaan ollut tarkoitukseen sopivat veneet? Vai onko sitä hoidettu semmoisella kirkkoveneillä? Että siinähän itse asiassa tuossa, kun mulla oli se video tuolta Suomussalmen kotiseutumuseosta, niin käykää sieltä katsomassa. Siellä on semmonen kuin, oliko se Kalman lauta? Sanottiinkohan sitä sellaiseksi? Eli siinä mun mielestä nämä vainajat pestiin ja laitettiin valmiiksi haudan lepoa varten. Ja jossain oli, että sitä aina pidettiin johonkin rappuste alla pihalla. Täytyyhän mun mennä tuonne takaisinpäin. Alkaa jännittämään. Tämä eksy lähinnä. Kaikkialle sitä pitää vaan lähteä. Tässä miettii. Mistähän mä pääsen? Mä oon nyt käynyt niin, että mä joutun siihen metsään peittoon. Kyllä kun tänne tulisi sillä lailla, että ei tietäisi yhtään, niin voisi olla semmonen vähän jännittävä olo vielä. Tämä on tosiaan vähän liikuttava varovaisesti. Lähinnä sen takia, että ei astu mihinkään kuoppaan tai jotain muuta vastaan. Lähinnä nuo risut kyllä raapii hyvin ikävästi. Harvoin sitä tuloa nimiä näytettyä omilla videoilla ja saatiko sitten kerrottua paikkaa. Mutta tällä kertaa tehdään poikkeus taas. Eli pitää kerrata, vaikka mä oon sen varmaan sanonut, eli tässä on kyseessä Suomussalmi Kirkkosaari, Kalman saari, mitä nimiä täällä kaikkia onkaan. Eli en tiedä sitten, miten sitä sanoo, että oliko tää nyt sitten autio, hautausmaa, hylätty hautausmaa vai olisiko siihen paremmin semmonen, että kyseessä on käytöstä poistettu. Ja siihen on varmaan semmosia käytännön syitä, kun eihän tää nyt kieltämättä oo se maailman helpoin paikka. Kulukia. Mä ajattelin, että onko mä nyt jossain
ajoin väärällä suunta. Kurkkua kuivaa. Se varmaan johtuu tuosta melontamatkasta. Täällä ei ole kyllä mitään näköpiirrettä. Pitää näitä keskemmälle ja synkempään metsään. Et silloin se pääkäytävä, niin sitä pitkin käpötellä. Mä yhden paikan täältä haluan teille näyttää ja sitten pitää lähteä melomaan kotia kohden. Tai auto. Tuolla oli tuo pääkäytävä. Paikan kello. 9:30. Alkaa tulemaan pimeä. Alkaa tulemaan pimeyttä. Oi. Tästä vaan. Noita mä taisin ihmetelläkin. Pääkäytävä. Tuossa oikein tuolla vasemmalla tai oikealla päin ei ollut. Ja tuolta mä tuulin. Tää pitäisi olla yhden kuuluisa kirjailijan vaimo hautapaikkoja. Mun käsittääkseni hän on viimeisiä tänne lepoon laskettuja. Voipi olla tämmöistä löydäkään. Pitää sanoa tässä, että kyseessä on Ilmari Kiannon vaimo. En tiedä, että olinko mä tässä kuvaamassa tätä paikkaa. Onko mä nyt takaisin? Mä menen itse asiassa. Mä tässä jo kävin. Missähän hän löytyy? Mun pitää kaivaa teille semmonen joku linkki tähän paikkaan. Kun mä sitä mietin justi, että eiköhän ne ole täältä tallennettu. Jälkipolvia vaan. Ei kun tässä. Tässähän on. Turjanlinna emäntä. Elisa-Maria Kianto. 5-4 on viimeksi niin kuin haudattu. Joo, 5-4 oli viimeinen. Elsa-Maria oli räiskyvä luonne. Kirskuva kimmoisa karjalaisnainen. Nyt hän on kaikonut kauaksi tuonne, jossa on hillitty hilpeysmainen. Oudota tuntuu. Oudota hilpeysmainen. Oudota. Elsa oli räiskyvä luonne. Kirskuva kimmoisa karjalaisnainen. Nyt hän on kaikonut kauaksi tuonne, jossa on hillitty hilpeys. Jossa on hillitty hilpeysmainen. Oudota tuntuu. Huh. Joo, se pitää lukea monta kertaa. Juntusen Reetta. Siinä on niin kuin kultaukset, että olisiko näitä jossain vaiheessa joku kävisi huolta. Ei kovin montaa paikkaa ollut, mutta käydään vilkaisemassa vielä tuolla kauempana. Ja sitten mä lähden kyllä melomaan. Täällä on vielä jotain. On tämäkin omalla erittäin siis mielenkiintoinen paikka. Ja sitten jos lähtis vielä katsomaan, että
kuinkahan pitkälle. Varmaan on selvitettykin suurimman osa elämä. Ja suku ja kaikki, että miksehän tommonen niin oikein nämä sukututkijat, kun ne vetää se 200 vuotta taakse tai tuosta vaan, kun lähdetään etsiin. Sitten se on varmaan nyt joku ajattelee, että pelottaako. Ei nyt sinänsä, ei pelota, mutta vähän säikky oo. Ja tuossa on nuo korpit pari otteeseen säväyttän reippaasti. Korpit on säväyttänyt reippaasti. Että on ne varmaan täällä aika kauan asustellut nää korpikki. Kerran siitä niin moni mulle sana. Mutta voi voi. Se on niinku Tälle se on noin on ilkiä paikkaa noin lapset. Tässä on erikoinen hautamuistomerkki. Tää on niinku tää ortodoksi. Toi koppi tuossa. Siinä on erikoinen. Oi, on. Varpaansaari. Siinä on erikoinen juttu, kyllä. Siinä on niinku reikä ja kaikki. Mikähän tässäkin on? Seittää Vienan Karjalassa. Mikähän tässä niin kuin on talo tehty. On erikoista. Mutta täällä on kumminkin semmonen tulee rauhallinen fiilis, en tiedä miksi. Täällä ei niinku ei ole niinku kiire mihinkään. Vaikka nyt kieltämättä on kiire, ettei tuu pimeä. No jos pimeä lähtee tonne melomaan, niin hetken päästä on järvi hädässä. Ja tässä on kumminkin aika iso järvi ja sen puolesta toni tää järvi on varmaan vaatinut uhreja monella lailla, että tänne on varmaan aallot on vienyt syvyyksiin onnettomuuksien kautta ja sitten tässä on talvisaaran aikana ollut kovat rähinät, eli tästä jo pitkä matka sellaisiin paikkoihin, kun nämä venäläiset lähti perääntymään moteista ja niitä tuossa pitkin rantaa sitten vähän jahdattiin, annettiin lyijymyrkytystä, niin siinä on moni kohdannut tiensä pää täällä syrjässä. Siinä on, en tiedä saako tätä niin teille näkymään, että mitä se mun silmään näkyy. Se on hienon näköinen. Mitä tässä on? Onko se Ratsuväen sotamies? Esa Tyrväinen.
hukkui velvollisuuttaan täyttäessään. 23-vuotiaana. Sotamies Esa Tyrväinen, ratsuväen sotamies Esa Tyrväinen, syntynyt 1900, hukkui velvollisuuttaan suorittaessaan 24.5.1923. Mihinkähän asia liittyy? Mihinkä asia liittyy? Mutta tuolla jo siintää laituri ja mulla on melontaurakka edessä. Toivottavasti on toi kaneetti paikalla. En mä tuosta mene, siinä on niin risukkoa. Mutta toi on, on se. Sitä sopii miettiä, että millainen tää paikka on ollut vuonna esim. 50. 70 vuotta sitten. Täällä on varmaan mennyt tässäkin semmonen hiekkainen käytävä ja saattanut olla vähän enemmän näitä kaikki käytävä kunnos ja kukkia ja muistopäivinä sun muina niin kynttilä palana. Se on tämäkin käytävä varmaan sellainen, että tässä on sitä, niin kuin sitä surutyötä tehty. Saattoväki on ollut perässä ja menty kohti sitä viimeistä lepopaikkaa. Se on, että missähän se laituri oli. Se oli täällä. No, nyt on tämä paikka nää. Tämä paikka nähty ja toivotaan, että kanootti on tuolla paikallaan. Tai kajakki. Höpöttelin normaalia enemmän. Normaalia enemmän tuli höpöteltyä. Titity, sano se lintu. Kylli. Kylli täti tässä laituri, jos en muistanut sitä mainita. Joo, oli se täällä. Hyvä. Tuolla jossain kaukana on silta ja auto. Aurinko laskee. Noin ikään tuli reissu suoritettua.
Mä en muista, että lupasinko mä näyttää teille tuo veneen pakettiin laiton, mutta alkaa olemaan niin pimeä, että jätetään se toiseen kertaan. Mutta tuosta kajakista sen verran. Olihan se paljon näppärämpi kuin mennä uiren tuonne. Ja erittäin näppärä verrattuna kahlaamiseen tai uimiseen tuonne en olisi päässyt ikinä. Mutta hyvä vehje. Sillä on vielä paljon käyttöä tuolla meikäläisen hylje ykkösellä ja hylje kakkosella. On muutama semmoinen kohore, mitä mä en ole päässyt kuvaamaan, kun ei ollut tuosta helposti mukana kulkevaa kanoottia tai kajakkia. Se on aina mä puhun kanootista. Olisihan se tietysti helpompi sanoa kaneetti, mutta kajakkihan se on. Mutta jos teille nyt tulee himo hommata tommonen samanlainen, niin nyt on hyvä sauma hommata. Siellä on hyvät tarjoukset nois Fitnorin kajakeissa. Eli yhden ja kahden hengen malleja. Ja sillä koodilla Urbanex 22, niin saatte ilmaisen kotiinkuljetuksen suoraan portaille. Tässä on vielä pitkälle aikaa tätä mennä pitkin järviä ja alkaa olemaan komiat ruskakelit, niin monenlaista komiaa nähtävää vesillä. Mutta eikä sinä sen kummempaa lentinä, että mä rupean tarkastamaan, että onko mulla kaikki mukana vai jäikö tonne jotain. Jos jäi, saa olla. Ja minä rupean tosiaan tota pakkaamaan. Se on vaan venttiilit auki, niin se tyhjenee itsekseen ja ei muuta kuin rullaa kasaan. Se on niin yksinkertainen. Ja sitten auton perä. Eli siinä on, se on yksi vaatimus oli, että se mahtuu auton perään heittämällä. Sinne mahtuu muutakin. Ja tämä kajakki tekee se. Eli se mahtuu sinne. Plus, että se tämmönen 800 metriä melomismatka ilmatäytteisellä vehkellä, niin mä en olisi ikinä uskonut, jos joku olisi sanonut, että mä joku päivä sellaista teen, mutta nyt mä sen tein. Eikä sen lopuksi mennyt paljon aikaa, että tässä meni paljon aikaa kaikkeen muuhun kikkailuun, kuten näiden kameroiden sun muiden asetteluihin. Siihen menee paljon aikaa, että tuolta nyt takaisinpäin tullessa niin meni vajaa no puolisen tuntia kaikkien kamerahommien kanssa. Että aika vikkelääkin se liikkuu. Ja jonkun verran oli tuulta tuolla sitten aavalla, että ei sitäkään oikeastaan huomannut, muuta kuin että liplatti enemmän. Ja ennen kuin mä lopetan, niin kyllähän hyppi isoja kaloja tossa järvellä. Mä ajattelin, että onko ne kuhaa vai mitä, kun ne käy pinnas, että mutta julmettuja kaloja. Mä mietin, että hetken päästä on tossa kajakin kyljessä, mä oon järvihädässä. Mutta ei siinä sen kummempaa lätinä, että kiitos kun katoitta ja niin edespäin se on. Morjens ja halivat suippa. Niin kai se on. Fucking much.